Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromun tähän mun pihaan, kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen.
Oi vittu!
haista vittu.